Matti, sut tunnetaan myös yhdestä asiasta. Sä olet, sori, akapellakuoro tulee taas studioon. Ai vitsi, mitä mulla on taas vessa? Vuosien aikana sulla on nyt tosi hienot vaatteet päällä. Niin on. Mut sut on tunnettu sitä, että sulla on aina huppari päällä. Kyllä. Se on se sama huppari. Sama niin. Huppari. Joka sulla on yksi huppari tai ne oli kaikki mustia. Ja vieraskuvissa sen voi käydä katsomassa, niin mä kävin kuule pöhnässä sun vanhan hupparin. Ystävämme Basso Moilanen oli tässä apuna ja hän lahjoitti sun terkkuja Moilalle. Vanhan no, niin. Kulahtaneen tumman, tai varmaan joskus on musta, mutta tumman harmaa huppari. Joo, se on ehkä ottanut vähän ja iskua. Tiedätkö, anteeksi, mä keskitähän, mutta niin. Tiedätkö mitä Matilla tällä hetkellä on mielessä, koska hän on yleinen? No. Menetäks mä ton hupparin? Niin onks tää nyt Hollywoodia vai saanko mä ton vielä takaisin? Niin. Et saa, tää okay. Jää tänne. Koska nyt on, kuten varmaan jo arvailetkin, luvassa juhlallinen hupparin jäädytys, jonka suoritamme tänne studion kattoon. Kai munkin täytyy. Ja akapella kuoro tässä säästää meikäläistä, kun mä alan hinaamaan tuota. No mikäpä muukaan. Hienoa hengaria ylös kattoon. No niin, antaa mennä vaan. Tää on hieno hetki. Tunnen itseni ihan Teemu Selänteeksi. Mulla on melkein yhtä monta Stanley Cupia. Oi Suomi, katso sinun päiväs koittaa. Homia. Yön uhka karkoitettu on jo pois. Ja aamun kiuru kirkkaudessa soittaa. Kuin itse taivaan kansi sois. Yön lallat aamun valkeus jo voittaa. Sun päiväs koittaa. Siinä se on. Katossa se on. Se on katossa ja hyvin on pysyvän näköinen kiinnitys. Kyllä siinä tämä herkeksi, se on. Herkeksi. Se voi olla, että Hannekin on tästä eteenpäin löytää paikka sillä, että hän pitelee meikäläisen hupparia katossa. Vähän on selännemäinen olo. No kyllä. Mutta mä en sentään tehnyt sitä, että mä joka kesä lähden pelaamaan golfia ja kerron sitten siellä, että kyllä mä teen vielä yhden kesän. One more year. Jos me pistettäisiin sote jengi huutaisi, että one more year, niin katsotaan mitä kävisi. Ei vaan siis nyt ihan tosissaan Matti, kiitos ystävä. Tämä oli ihan huikea 4 vuotta ja kaikille kuulijoille mä haluan sanoa, että teille me tehdään tätä, teille me tehtiin tätä Matin kanssa ja te olette tämän aamun tärkein osa. Kyllä. Te kuulijat siellä. Te olette ollut näissä jutuissa messissä, te keksitte usein paljon hauskempia juttuja, mitä me keksitään Matin kanssa. Jatkatte niitä juttuja ja meillä on ollut törkeä hieno reissu Matin kanssa. Hienoja kohtaamisia teidän kanssa on tehty yleensä suvisessa Suomessa tai sitten talvella. Me ollaan tehty erilaisia YleX-reissuja ympäri Suomen ja aina tulee, aina jatketaan niistä ajeista, mihin on päädytty. Ja vaikka tuossa, mä oon 6 vuotta täällä ollut ja muutaman kuukauden päälle, tuossa pöydän takana on vaihtunut ihmisiä. Ilen kanssa ollaan tehty kaikkein pisimpään nämä hienot viimeiset vuodet. Mutta aina kuitenkin tavallaan se harmaa eminenssi, joka on ollut tässä mukaan, niin on nimenomaan löytynyt aina sieltä radion siltä puolelta. Ja se on siirtynyt koko ajan enemmän tuonne sosiaaliseen mediaan. Mä sain ihan posketa 10 000 seuraajaa Instagramiin ainoastaan sillä, että mä laitan ensimmäisen kuvan siinä vaiheessa. Ja slaavikyy kyllä vielä. Se on myös saapikyy. Niin se on saapikyy. No filter, Finnish boy. Kaikki nämä löytyy sieltä. Kyllä. Ehkä elämäni jatkuu sen puoleen sitten siellä, mutta uudet asiat odottaa. Ensin lomaillaan tässä vähän aikaa, vedetään happea, koitetaan saada vähän elämänrytmistä takaisin kiinni, koska voin sanoa, että varmaan viimeiset tai seuraavat 4 vuotta tulee vielä pompattua pystyyn silloin kello 5, että hitto mä oon myöhässä tästä jostain. Näin se varmaan käy. Mä en tiedä, miten tästä paikalta aikaisemmin on lähdetty, koska ei pysty sillä lailla menemään niin paljon taaksepäin, mutta aina on löytynyt uusia tekijöitä. Tämä kanava on tunnettu siitä, että nuoret kyvyt pääsee ääneen ja toivon, että se myös jatkuu tästä eteenpäin. Tämä on ollut hyvä paikka kasvaa ja tulla ihmisille tutuksi ja päästä tekemään ennen kaikkea aika uhkarohkeasti kaikkea, mitä on haluttu tehdä. Ei meitä ole paljon tällä esteitä. Ei olekaan. Ja kaikki huonommat ja hölmömmät kiireet me ollaan saatu toteuttaa. Niin ollaan. Ne on vetu aina täysillä loppuun. Mm.